No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Ja tiedätkö, mistä on kulunut melkein puoli vuotta? No, mun edellisestä Lara Fabian reaktiosta tietenkin, jolloin reagoin Laraan muuten ensimmäistä kertaa ikinä. Ja ihana Lara vei mun sydämen täysin, tarjoten samalla aivan mielettömän upean vocal masterclassin. Ah, mutta hyvä kannattaa odottaa, eikö niin? Ja tässä sitä ollaan paljon pyydetyn Adagion äärellä. Joten annetaanhan nyt vuoro Laralle. She's so beautiful. She's singing in English. All right. I don't know how to reach you. I hear your voice in the wind. Beautiful placement. I feel you under my skin. Within my heart and my soul. Her breath control is excellent. All right. All of these nights without you, all of my dreams surround you. I see and I touch your face. I fall into your embrace. When the time is right, I know you'll be in my arms. I close my eyes and I find a way. No need for me to pray. Okei. Huomaa, kuinka Lara tsekkaa tukea erityisesti täällä, kun äsken siirryttiin rintarekkarilla korkeammalle. Kädet nousee aktivoimaan keskivartalotukea. Ryhti on erinomainen. Silti hän ei seiso jäykkänä, vaan etsii jatkuvasti rentoa tukea liikkeen avulla. No need for me to pray. I've walked so far, I've fought so hard. Nothing more to explain. I know all that remains is a piano that plays. If you know where to find me. Wait a second. So, Lara, how much drama do you want on those words, find and me? Lara goes, yes. Just listen to this, the amount of breath here. En usko, että ollaan hänen rekkarinsa alapäässä, mutta tuo hapen määrä saa tuon nuotin, tai nuo nuotit, find ja me, kuulostamaan vaivalloiselta ja väsyneeltä. Jälleen hieno esimerkki Laran tarinankerronnan taidoista. Wow. One more time, that is so cool.
beautiful crisp consonants as well. Let this life fade away. No, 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 no. Don't let be the only man to say that you believe. Make me believe you won't let go. Oh, that Just... Wow. She gave out so much energy here. This passion that she conveys with the foreign language to her. As always, her phrasing is excellent. Lara käyttää paljon hyväksi puheenomaisuutta ja se toimii tällaisessa konseptissa erittäin hyvin tuoden tekstin lähelle kuulijaa. Kuten aikaisemmassakin vedossaan, johon mä reagoin, mä linkkaan sen vaikka tuohon alasboksiin ja tämän videon loppuun. Lara pysyy lyyrisen minän roolissaan erinomaisesti, eikä tuo tunnelataus tarkoita Laralle sitä, että tekninen puoli joutuu tekemään kompromissia. Tässä esityksessä saa ihastella rentoa, aukinaista leukaa, vahvoja tuettuja belttejä, tahallisen äänekkäitä hengityksiä. Se on yksi Laran tavaramerkki. Me saadaan ihastella vocal fryta. Me saadaan ihastella eri tekstuureita. Sekä esimerkillistä mikkitekniikkaa, eli kun hänen volansa on pienempi, kun hän laulaa hiljempaa, mikrofoni on lähempänä. Taas kovien nuottien, belttien kohdalla Lara tietää syyttää mikrofoniin, kuten kuuluukin. Nämä asiat mainittuani, puretaanpas tätä esitystä sitten hieman tarkemmin. Täällä tapahtuu vaikka mitä. Eyes in the wind. I feel you under my skin. Okei, otetaan tuo uudestaan. Ensin meillä on hapekasta tekstuuria, josta Lara menee vocal fryn kautta ottamaan kiinteämpää lähestymistapaa. Siellä vilahtaa hetkellisesti rintarekkari, joka tosin nopeasti miksautuu pois. Tällaista läikähtelyä tapahtuu paljon kautta tämän biisin. Myös puheenomaisuus näissä fraaseissa kuuluu tässä hienosti. Eyes in the wind. I feel you under my skin. That ornament there was very beautiful as well. And this is also very interesting. Feel you under my skin. Lara valitsee pysyä tuolla N:n takana. She is not singing it like under my skin. She goes skin. Tulee sellainen pohtiva sisäänpäin kääntynyt fiilis tuosta, kun hän valitsee laulaa N:n takana. Mielenkiintoinen valinta. Tämä kappale oli täynnä mielenkiintoisia valintoja. Jatketaan kohta tästä aiheesta. Täällä oli mielenkiintoista äänen sijoitusta. All of my dreams
Tämä on yksi esimerkki, minkä mä nyt muistan kuulleen, niin näitähän oli monta tämän kappaleen aikana. Eli hurjan mielenkiintoinen liike. Alussa on tuo rintarekkari ja äänensijoitus on takana, täällä. Pienen fryn kautta. Oh, oh, it's not it's oh. Tästä positiosta hän siirtyy miksaten huomattavasti twängimpään otteeseen. Dreamsin jälkeen on jo tosi twängi ote. Edelleen on hieman enemmän happea siellä tulossa läpi, mutta sä kuulet selkeästi, kuinka se äänen sijoitus on edessä tässä kohtaa. Round you. It's not round you. It's round. All of my dreams surround you. I see and I touch your face. Ihania myös nuo pienet vibraattohetket. Oliko se täällä? Ei, se oli vähän pidempänä. Tuolla. Mun lempparihetki tässä vedossa. God! It gets me every time, man. Tämä hieno growl-nostus. Eli mitä on growl? Kuvittelee, että selvität kurkkuas. Sitten jätät sen päälle. Ja voit tehdä vaikka kuten Lara. No, no, no here. Gorgeous. Look at her, she's totally feeling it. Let's take it from here. Here. Another gorgeous placement there. Mennään ihan hieman eteenpäin. Lopetetaan tänne. Vikanuotti. Laralla oli siellä ensin vibraa, sitten hän lauloi suorasti ja sitten oli vibraatto taas. Tämä on erikoinen valinta, sillä yleensä vibra joko vapautetaan heti alkuun tai sitten pidetään hetki suoraa nuottia ja lopussa vasta lopetetaan se vibra. Eli tällöin yleisö osaa odottaa sitä nuotin loppumista. Mutta tässä tapahtuu myös todella ihania koskettavia asioita. Tuon vibraatto suora nuotti-asian lisäksi, joka luultavasti jakaa mielipiteitä. Kerro, mitä mieltä saat tästä valinnasta muuten tuolla kommenteissa. Ennen kuin kuunnellaan tämä uudestaan, niin katso nyt kohta tuota ankkuroitua niskaa, aktivoitua tukea, kun kädet nousevat ja selkeästi keskivartalo ottaa tai kytkeytyy sinne mukaan. Kuuntele tuota raastavaa raspia ja lopun weep-efektiä ja koita olla liikuttumatta. Oi, että miten vahva veto. Sovituspuolikin oli pidetty äärettömän mielenkiintoisena. Alussa oli vain bändi ja orkesteri toi lisää massaa loppua kohden. Lisäksi meillä oli 2 modulaatiota ainakin. Toki Lara olisi yksinkin kantanut tämän ja kantoi tämän siis todella hienosti. Mutta puhutteliko Larachion Adagio
Laran Adagio veto sua. Uiko Lara sun ihon alle, kuten Lara ui mun ihon alle? Kommentoi alas fiiliksiä tästä vedosta ja mun reaktiosta siihen. Muista myös tykätä tästä videosta, seurata mun kanavaa ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun seuraavan viikon reaktiosta ja sen ensi-ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!